Joo, tähän ollaan hengissä ja tosiaan niin Haminassa oli, nyt pop sanoa kun minä lähden täältä pois, niin Haminassa oli ja ei siinä vähän otettiin keittoja näin nikkesti ja eikä tuo tullut edes oikeastaan rapuulla, että pikkusen semmonen väsynyt olo ollut aamulla, mutta aika niinku helpolla selvisi, että ei se tuko olutta vähän otta, niin eipä niistä juurikkaan rapuulata sitten tulee, että ei se ruppee viinan kanssa, se ei se viina muutenkaan, niin kirkkaat viinat ja näin, niin meikäläiselle sovii, niin minä olen pistänyt panni joka aivan sitten. Mutta tästä minä jatkan matkoja, ajelen varmaan tuosta Jyväskylän kautta. Kato, jos minä tavoitan sitä yhden kaverin, niin kaveri sitä Jyväskylän piästä, niin kävi siinä kahvilla pyörähtämässä ja siitä sitten kotiin pyörähtelisi. Reissumiehen elämä täältä tien pieltä ja ransitti tulille ja näin. Mutta ei ihmiset mitään, jatketaan harjoituksia. Pikku video päivitys, että hengissä ollut. Morjes.